Moi kaikki, se on Rode Archer tässä, terve. Hei, moni mun seuraajista tietääkin, mä käytän Vinamon palhalla tikkoja ja nyt mulla on sitten Thor-taulu. Tuli itselleni tänään Sensei Dartsilta ja katsotaan mitä Thor-taulu pitää sisällä. Eli kyseessä on tähän Targetin uusi taulu, joka on nyt vastikään julkaistu. Ja tämä siis kyseinen taulu on tehty Madagaskan sisälistä, eli pitäisi olla äärimmäisen hyvä. Ja katsotaan, mitä kaikkea täältä löytyy paketista sisältä. Mitä se sensei on sieltä laittanut tulemaan. Veikkaan, että jonkun verran kuitenkin se, mitä Target on laittanut tulemaan. Installation guide. Oli muuten hyvä englantia. Eli täältä löytyy nyt sitten ohjeet, jos et jostain syystä tiedä mille etäisyydelle, miten darts-taulu tulisi kiinnittää, niin täältä löytyy QR-koodilla esimerkiksi apua. Löytyy myös checkout-chartti, eli kahden tikan ja kolmen tikan lopetukset. Aloittelijoille hyvä keino pysyä selvillä, mitä tapahtuu. Taulun takaosa. Äärimmäisen tyylikäs verta. Mulla olisi aina ennen ollut Blade-kutosia. Tää näyttää ihan fiksulta. Pikkusen eroaa Bladeista. Täältä löytyy esimerkiksi 5 ruuhinreikää. Ei pienintäkään käy minkä takia. Se mikä vaikutti ostopäätökseen, niin Thorista löytyy nämä heidän Targetin omat tämmönen vastaava systeemi kuin Rotavakit on Vinmaulla. Eli saat taulun kiristetty nätisti seinään. Mut se, minkä takia mun tyttöystävä halusi tämän taulun, kun tää on siis tää numerorinkula. Kaikki numerot on oikein päin, se on tosi fiksu ja minimalistisen näköinen. Ja sen lisäksi tää Target Thor, niin tää kiertää tässä taulussa tasaisesti nämä tekstit. Ja ne on aina sama päin, eli miten päin tahansa sä kierrät tätä taulua. Ja se numerorinkula, niin se on aina symmetrinen, ja ainakin mun aivoilla varustettu ihminen arvostaa tätä symmetrisyyttä tosi paljon. Niin hirveän sekamies koko ajan pää sisällä, että se jeesaa kyllä. Sitten otetaan vähän ensivaikutelmaa. Tästä näkee, että Target on kehassu, että heillä on äärimmäisen ohut tämä lanka, jonka he ovat tähän taulun kiinni laittaneet tai puristaneet. Nopeasti kun katsoo, niin tästä ei löydy mitään virheitä niin sanotusti. Värit on kohdallaan. Nappikin näyttää olevan paikallaan ainakin vielä. Eli tämmöistä taulua olisi tarkoitus lähteä testaamaan. Katsotaan mitä pussu tässä on. Pussukasta löytyy nämä Targetin omat protologit. En tiedä mitä nimeä Targetista käyttää. Sitten taulukiinnike. Taulun keskiruuvi. Ja sitten kiinnikkeen ruuvit. Eli vaikka keskellä onkin 5 paikkaa, niin tässä mennään vielä tällä perinteisellä kiinnitysmekanismilla. Rotalokit tai mitkä nämä Target, näin lukee vaan Target Thor, niille löytyy jenkapaikat, 3 paikkaa taulun ympärillä. Ja näiden avulla tasaisesti saa kiristettyä sitten taulu seinään kiinni. Ja jämäkän tuntuset, ei lainkaan tuu semmonen hobby hall vibaa tästä. Käydäs laittaa tää seinälle ja jos ei muuten kuunnella ainakin, niin tällainen ääni sitten tulee, kun siihen osuu. Täältä sitten näyttää sitten tuossa seinällä tää taulu ja tästä tosissaan pääsee katsomaan, niin hyvin on puristettu sisuksiin tuo lankatoista ja on siinä niinku mielestäni eroakin jonkin verran tuohon mun vanhan Blade 6:een, joka on siis triple core versio vielä kaiken lisäksi. Mutta katsotaan. Eiköhän paineta ekat 3 tikkaa ilman kylmiä luonnollisesti.
aika pehmonen ääni. Ääni ja tosi kovaa saa nyt ainakin alkuun heittää, että on kyllä piukassa tää sisäli. Se on kolminkertainen sisäli, mikä on puristettu tosi piukkaa. Lähdetään kokeilemaan lisää heittoja. Nappiinkin meni ihan nätisti ja aika keskellekin. Toki ehti se Hannu olisi pistänyt vielä keskemmälle, mutta se onkin ammattilainen. Eli tosissaan Targetin uusi Thor-taulu nyt roudartsa ja seinällä. Ja lähdetään testaamaan. Mä tilastan kaiken mun treenin ja tässä on viimeiseen 2,5 kuukauteen 25 000 tikkaa tullut heitettyä. Niin kuukauden päästä uusi review, miltä Thor näyttää, kun siihen heittää kuukauden aikaa sen 20 000 tikkaa. Kestääkö se? Miten se palautuu? Että tämän sisälin pitäisi olla semmoinen self-healing, että sen pitäisi pystyä paranemaan, kun siinä käytössä menee hetki aikaa, mutta olen lukenut jostain, että siis saattaa hetki mennä ennen kuin se parannusprosessi alkaa, koska tämä taulu on äärimmäisen kova. Missä nimessä en suosittele, jos on hankaluuksia saada tikkoja pysymään bladeissakin, mutta esimerkiksi mä itse heitän aika kovaa, ei mitään ongelmia saada tikkoja jäämään tauluun. Palataan kuukauden päästä.